Niin, no, nythän täytyy muistaa, että kaikessa moottoriurheilussa on olemassa yksi luokka, kun tulee ensin, ja se on Formula 1. Ja se ei tule pitkään aikaan mitään. Ja sitten tulee kaikki muut, jossa ilmeisesti sitten seuraavana on ehkä joku indisarja Amerikassa, rallit ja urheiluautot. Et se jako on hyvin selvä. Ja on ihan turha kuvitellakaan, että mikään luokka koskaan tulee uhkaamaan, tai koskaan, mutta tulee lähitulevaisuudessa uhkaamaan Formula 1 suosiota, koska siitä on tullut niin mega tänä päivänä sen julkisuuden takia, saaman julkisuuden takia, että sitä ei tällä hetkellä pysty uhkaamaan mikään. Se vyöryy nyt niin hirveällä painolla eteenpäin, että se vaan kasvaa, joka on täysin uskomaton. Ja nyt tulee, mutta tämä on viimeinen kierros. Tämä on viimeinen kierros ja sen on onnistuttava nyt. On mieletöntä. Tuleeko se? Paina. Otetaan suoraan nyt. Mika! Häkkinen voittaa! Ai mieletöntä! Hyvä Mika! Onko peiskaan? Ei vaan Suomahan on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98! Schumacher joutuu keskeyttämään! Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Schumacher on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. But the back marker's in the way. So can he do it? Yes, he's done it. A brilliant move there. Either side of Zonta, and Häkkinen brilliantly takes the lead of the Belgian Grand Prix. And you can see the delight in the McLaren garage because that could well have decided the race. A superb, gritty, determined, forceful move from Mika Häkkinen. Elätte mukana täällä Kolmoskanavalla seuraamassa Formula 1 kolmatta MM-kilpailua, josta on tulossa aivan sensaatiomainen suoritus suomalaisittain. JJ Lehto kolmantena, Mika Häkkinen kuudentena ja vain 6 parhaimmalle jaetaan MM-pisteitä. Mika meni siinä ohitse selostuspisteet. Mitä? Viidentenä! Onko JJ jäänyt rada? Van de Poel keskeytti. Polttoaine loppunut, viimeinen kierros. Polttoaine loppunut, sen me tiedämme takuu varmasti. JJ tulee sieltä! 100 metriä! Loistavaa kolmas tila! Upea suoritus ja virallinen tuloslista on valmiina. Senna voittaja, Berger toinen, JJ Lehto kolmas, Martini neljäs, Mika Häkkinen viides, Julia Bailey kuudes. Sieltä he tulevat punaiset, Maranellon korskea torit ja raivoavat vielä viimeisen kerran tuon vaikean oikealle kaartuvan mutkan. Tulevat pääsuoran eteen, liput liehuvat, kaikki hurraavat. Hieno päivä, Enioema voittajana maalissa nyt ja Mika Salo nyt! Loistavaa työtä Mika Salolta. Ei riitä. Mutta vain 800, vielä kaikki on mahdollista. Mutta siinä meni ja kansa nousee jo täällä hurraamaan. Schumacher ottaa paalupaikan, ei voi kyllä mitään. On se hirvittävän kovaa peliä. Schumacher tulee ja nappaa paalupaikan. Sivuluisussa Häkkinen vetää vielä tuo viimeisen rivatsa kurvan. Ja nyt sitten tullaan lähtösuoraan kohden. Hirvittävällä nopeudella ja kansa huutaa täällä jo hurmiossa. Schumacher on ottanut paalupaikan, Ferrari saa juhlia, mutta Häkkinen korjaa potin huomenna, näin me uskomme. Sieltä tullaan! Hei! Heikki Kovalainen wins the Hungarian Grand Prix, his first ever Grand Prix victory. Kimi Räikkönen is his provisional pole for him. Across the line he goes, almost half a second faster than Fernando Alonso. He'll have to go defensive down the inside. He'll have to go tighter than that. Oh, and they nearly touch. Can Räikkönen sweep in? Yes! Brilliant! What a brilliant move! Side by side down the straight. Grand Prix racing at its absolute finest. Kimi Räikkönen sweeps through to take the lead of the Japanese Grand Prix. He started from 17th place. Valtteri Bottas viimeinen mutka. Rannekurva. Siinä on voittaja. Valtteri voittaa Venäjän osakilpailun. Uran ensimmäinen voitto Formula 1. Ei ole enää uutta. Se on totisesti totta. Siinä on dominaattori. Päivän voittaja. Sen tietää Niki Lauda, joka otti aikoinaan Espanjassa 74. Uransa ensimmäisen Formula 1 osakilpailun. Ja nyt tuo perintö jatkuu. Ersulla se jatkuu
Ferrarinsa ottamana. Valtteri Bottas on 5. Formula 1 osakilpailuvoittaja Suomesta. Toinen yrittäjä tänä vuonna on tietysti Emerson Fittipaldi, joka on yhtäkkiä päättänyt tulla takaisin. Ehkä vähän vaikea ymmärtää sitä ratkaisua, kun muistaa, että hänen parhaat tuloksensa on 6-7 vuotta sitten. Tietysti mielenkiintoinen sikäli, että on kysymys mun entistä työnantajastani, mutta silti ehkä jossain määrin ihmeteltävä ratkaisu, koska ei tämä nyt niin herkullista elämää ole, että tähän kannattaa enää noin pitkän tauon jälkeen takaisin tulla. Luulisin, että siihen vaiheeseen on löytänyt elämästä jotain tärkeämpääkin tekemistä jo.